Ajatuksia, mitä ihmissuhde ylipäätään on. Ihmissuhteet rakentuvat ja kehittyvät myös niin sanotusti normaaleilla ihmisillä hitaasti ajan kanssa tutustumisen myötä. Ne muovautuvat, syvenevät ja muuttuvat elämän aikana. Ihmissuhteet eivät ole valmiita, eivät pysyviä rakenteita, vaan eläviä yhteyksiä, jotka tarvitsevat läsnäoloa, yhteyttä ja hoivaa. Kahdensuuntaista vuorovaikutusta, myötätuntoa, empatiaa, tukea ja kannustusta. Usein tuntuu, etteivät edes niin sanotusti tavalliset ihmissuhteet rakennu kovin terveiksi. Ihmiset olettavat toisistaan paljon, ilman että oikeasti pysähtyvät tutustumaan. Odotetaan, että toinen on jotakin tiettyä, muuttumatonta, ennakoitava ja aina samalla tavalla saatavilla. Ja jos näin ei ole, suhde jää helposti pinnalliseksi, katkeaa tai muuttuu vaativaksi ja turhauttavaksi. Siksi koen toisinaan, että ihmissuhde DIT-ihmisen kanssa voi olla hyvin silmiä avaava kokemus siitä, mitä kaikkea ihmissuhde voi parhaimmillaan olla, pintaa syvemmältä. Se pakottaa pysähtymään, kuuntelemaan, olemaan läsnä. Se opettaa, että yhteys ei synny vaatimalla tai määrittelemällä toista, vaan hyväksymällä keskeneräisyys, muuttuvuus ja inhimillisyys. DIT-ihmisen kanssa suhde ei useinkaan voi rakentua automaattisten oletusten varaan, vaan se vaatii tietoista vuorovaikutusta, hienovaraisuutta ja kykyä olla myös epätietoinen. Ja juuri siksi se voi opettaa niin sanotusti normaalille ihmiselle paljon. Empatiasta, kärsivällisyydestä, rajojen kunnioittamisesta ja siitä, että yhteys ei ole itsestäänselvyys, vaan jotain, mitä rakennetaan yhdessä. Siksi DIT-ihmisen kanssa oleminen ei ole vain haasteellista, aikaa vievää tai uuvuttavaa. Se voi olla myös syvästi merkityksellistä, rikastuttavaa ja kasvattavaa. Se voi opettaa, mitä tarkoittaa olla oikeasti suhteessa toiseen ihmiseen, ei rooliin, ei oletukseen, vaan ihmiseen itseensä. Suhde DIT-ihmiseen voi lisäksi avata syvällisellä tavalla sen, mitä luottamus ja turvallisuus oikeasti merkitsevät ihmissuhteissa, ja mitä ne eivät ole. Ne eivät ole pysyvä olotila tai automaattinen lähtökohta, vaan jotain, mikä rakentuu teoista, toistuvista kokemuksista ja siitä, että toinen osoittautuu ajan myötä luotettavaksi ja ennakoitavaksi. Vaikka ihmisellä olisi ollut turvallinen ja eheä pohja lapsuudessa, luottamusta ja turvallisuutta ei silti voi pitää itsestäänselvyyksinä kaikissa ihmissuhteissa. Ne täytyy rakentaa jokaiseen suhteeseen erikseen. DIT-ihmisen kanssa tämä tulee näkyväksi ehkä selvemmin kuin monissa muissa suhteissa, mutta sama koskee lopulta kaikkia ihmissuhteita. Jos ihminen olettaa, että ihmissuhteet ovat automaattisesti turvallisia vain siksi, että oma tausta on ollut turvallinen, hän voi huomaamattaan ajautua suhteeseen, joka ei olekaan luottamuksellinen tai psykologisesti turvallinen. DIT-ihmisen kanssa suhde pysähtyy usein juuri tähän kohtaan. Turvallisuus ei ole oletus, vaan kysymys. Ja juuri siksi se täytyy myös ansaita, rakentaa ja vaalia. Tässä mielessä suhde DIT-ihmiseen ei paljasta vain traumaoireilua, vaan se paljastaa jotakin hyvin inhimillistä ihmissuhteista ylipäätään. Sen, että todellinen yhteys syntyy vasta silloin, kun turvallisuutta ei oleteta, vaan se tehdään näkyväksi teoissa. Minä olen Dorothea. Kysy, kerro tai kommentoi Facebookissa tai Instagramissa Tuntematon Trilogia. Kiitos, että kuuntelit.